after the shitty league called Blight TM. That was so bad that it made our hero buy and play an actual tower defense game. Blight was so bad that it drove our hero to an actual game depression and made him use the hardest substances on the market, idle games. He wasn't fully recovered yet, but it was time for an actual league. En koskaan unohda. En saa koskaan unohtaa ystäviäni. Luottamus ystäviin on ystävyyttä. Oi vittu. Vittu noke! Oliko sä olisi kovat setit tuolla aamalla? Joo, siinä oli. Tää on vaan minionin tarkittaa näitä lippuja. Se oli kaikki se tuki musta, mutta mä pelaan nyt tätä EU-tosi. Aha, vittu mä laitoin fysi. お前はもう死んでいる。 何？ Und das Küken piept, das kleine Küken piept, das kleine Küken piept, das kleine Küken piept, das kleine Küken.
So, technically, every nominee in this category has been given the opportunity to live up to those standards. But no pressure, of course. Here are the nominees. Oscar goes to. Into my number go! Go from challenge! Mama! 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 Pokimanelle! Se on oikeesti ihan vitu rumaa mun ja mä en leikin ympäri. Se on good! What are you willing to lose? You cover your wounds, but underneath them, a million voices in your head that whisper, stop now. Another twist of the knife, a turn of the screws, it's all in your mind, and it's fighting you on yourself. The storm is coming, wild kid. What you gonna do now? It's your reflection looking back to pull you down. So are you gonna die today? Se vois vaan asentaa siihen itseään siihen pumppuun ja alkaa pumppua. Vittu, että turpa olis muuna, kun sais täällä tähän pumppuun. Oihan toi hyvä. What you gonna do now? Legion. LOL, weasel, weasel, weasel. Ei kaatunut peli muuten, vaikka tuli Queen Hurri. Herra taka. Kai itekin pelas tollaan, onko ihan meistä. Vittu tuo tekee damkki, hyvin vittu! Vittu, pistä navigaattori päähän. Mitä vittua toi Piety just teki vittu Akneosis mulla? Vittu. Ootsä nyt vittu tosissas vittu lutka? Vittu huora! Vittu mulla lagaa tää. Mullakin. Äsken lagas toi yks huone ihan vitusti. Spernadius tarjoaa vettä. Tämmyy.
Oho. Mitä huu? No, mitä? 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 Aha, täällä vielä, täällä ei oo portaaleja sitten, hei. Yksi portaali. Nyt hälytystä. Aha. Pystyks? Hideout unlocked. Celestial hideout. Look. Mulla on kyllä 5K HP. En mä tiedä, haluuks mä tulla tonne boss. Mennään vaan. Hauskaa. Oh no. Holy flame totem. En mä tiiä, haluatko tulla tonne? En mä ehtinyt tulla. Nevarikin vittu, 3 HP. En mä tätä voi tappaa. Vittu, sit tulee 3 sweepiä ja se kuoli. Tää vittua. Tää helvetti. Kuikka mitä vittua. Mene ambulanssi. Mitäs mä uimas? Siis toi on se muuttu nekromuoto.